Joo, sehän on huomu. Keskiviikko huomu ja onko se keskiviikko? Onko se vittu? No onko se vittu? No on. Keskiviikko huomu ja laitetaan kaffet tulemaan. Kaffet tulemaan. Ja yllätys, yllätys, että sillä musta murja niin on. On se niin yllätys, ei se kyllä mikään yllätys, että Bruno on lempipaikka, tuntuu tämä keittiö se asumalaiva, että tässä se tuntuu Bruno aina päivystävän. Otapas siitä kaveri, kato luu. Otapas siitä. Hei hei. No, meillä on siinä presidenttikahvia. Paolik presidentti Gold Label. Premium Selection. Vittu, hyvä kahvi. Tämä on hyvä kahvi. Minkälaista paahtoa tämä on? Ruoastele. Tämä tässä näyttää tuon paahtoaste olevan kakkonen. Tämä nyt ei kovin tumma vahvoa, mutta mitä vittua se on. Mutta hyvä tämä on kyllä. Tästä kahvista minä tykkään. Toinen, mistä minä tykkään kyllä kanssa, niin on tuo kultamokka, tuo tumma paahto. Ei tuu. No mikä se nyt on se kultamokka, juhlamokka? Kultamokka, vittu semmoista olemassa, kun juhlamokka on se. No, eipä se niin ollutkaan. Joo, tuolla on netissä tämmönen. Mersufoorumi on tämmösen laittanut pystyyn. Keräs vuodelle lastensairaalalle. Ja sinne pystyy lahjoittamaan mitä haluaa. Siellä näkyy erilaisia summia mitä ihmiset on laittanut. Euron tai vitosen tai mitä tähän, mutta itse aion osallistua kyllä kanssa tähän hommaan, tämmösen keräksestä. Tämmöset on niinku tärkeitä ja tämmöset keräkset on minusta niinku tärkeitä ja minä mennään hyvään tarkoitukseen. Sanotaan nyt, jos minä vaikka kerreisin itselle rahaa johonkin vaikka potturadioon tai tämmöisen, niin semmonen on ihan jonnin joutuvata paskoa, mutta tämä on asioita. Rahat mennään niin oikeisiin juttuun, eikä mihinkään jonnin joutuvuihin höpötyksiin. Minä laitan linkit tuohon, niin siellä voi käydä tutustumassa tähän, ketkä haluaa ja näin pois päin. Nyt on Stuntbagista kumi tyhjennyt. Rengastisin, niin tää ehkä, että onko teillä reikä, saatana. Vittu näitä vehkeitä, saatana. Onnes tulloo kohta Mersulle. Tarvii sieltä näin vitu vehkeen kanssa, saatana. Uuden kumin joutuu vittu hakemaan. Voi se on kumia paikalla nyt. Nyt laitetaan vaan ilmaa. Voi se on rengas korjattu täällä potun pyöräpajassa ja ensi jaksossa huolemme sitten laakereita ja yritämme tänne pinnapultteihin turbon ja päälle ajettavan persereijä. Elikkä tällä kertaa tätä potun pyöräpajasta ja myöhemmin kiinnitämme vielä renkaan ja muistakaa nyt myös tarjouksessa pillun vuosihuolto 1990. Vain 1990. Ciao! What are you doing, here, monster cat? What are you doing, here, monster cat? You want fight with Batman? Fucking monster cat.
Mut mess with Batman, Monster Cat. Or Batman will beat you ass. What? Ka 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 ka! Ha! Mon motherfucker! Fucking dinosaurus bird is trying to come and beat Batman. But Batman is so fast. Nobody can beat Batman.